Nyt mä oon täällä näitä leirikamoja, kun meillä on leiritys Väinön kanssa, niin se alkaa tiistaina ja loppuu torstaina. Mä oon laittamassa näitä kaikkia mun tavaroita täällä. Siinä on sammakoja. Tässä nyt on mun pakit, mitä mä sinne otan mukaan. Siinä on vähän kaiken näköistä ja tuolla on sit jigejä ja tuolla jotain vielä. Otan tuon hyrräkelän ja tuon ilmeni. Ja jos maanantaina on hyvä keli, kun me haetaan Väinölahdesta, niin me käydään kalassa vielä meidän veneellä. Mutta jos on ihan huono keli, niin sit mä otan siimaa mun varuit mukaan. Tää on tätä siimaa, mikä on ollut tässä. Testaa tätä sammakkoa. Mä oon ostanut tätä sammakon varmaan joku 2 vuotta sitten. Ja mä oon saanut tähän tärppejä joskus tuolla Näsijärvestä. Mutta täällä mä en oo ikinä saanut minkäänlaista. Tai en mä hirveästi tällä kyllä kalastanutkaan. Että nyt mä testaan tätä. Tälleenhän toi sitten niinku tulee. Laita rippukiinu kiinni keväällä, pidä jemmaraa pankkitilillä. Seiso väkevästi sänkys edessä aamuisin. Kävin tarkkaan. Kävin tarkkaamassa. Oho, tänne tulee vettä, niin vettä sisään. Tossa näkyy. Joo, mä kootan vielä vähän hetken vielä. Se oli joku pikkuhauki. Se oli niinku semmonen oikea pieni. Itse asiassa on yksi paikka, mihin mä ajattelin, että mä menin sinne. Mutta nyt ei viitti, se on hirveän tuuli. Et niinku, se on nyt rannalta, tuolta meidän saunan. Siellä on lumpeita, siellä me ollaan nähty paljon haukea, kun me ollaan muutenkin kalastettu siellä Väinön kanssa. Niin nyt kala, ei, kävi tarkkaan. Oi itse. Se oli joku hauki. Tulispa uudelleen. Täällä on haukia. Enkä mikä se video on leikkatus. Tapahtuu ihan vielä.
Tällaisella... Joo, tähän tuli kunnon jäljetkin. Tää onkin viilattu, otetaan. Tossa on viina. Tää on vähän huono, kun tähän ei meinaa tarttua. Ei nyt tärpännyt. Tai siis tärppäs, mutta ei tullut kiinni. Mut kyllä se kyllä mä tänä kesänä vielä tuolla sammakolla